Maittaa tädillä. Finland party rule! No, mä hoitaa. Ennätä mitään! Vastuuta! Ei ole sukulaisia! No, aina vanha. Halo? Joo, poliisilta. Joo, teidän lapset on tämmöiset bileet. Tää on syvästi paikalla. Joo, kiitos, hei. Kulta, katos mikä toi olohuoneen seinässä oleva tahra, se on tosi pahan näköinen. Mitä nää ilmapallot ja serpentiinit on? Lissujalassa. Ja poliisi. Mikä tämä panna? Soitin kyllä teille. Toffika. Ja, oliko se väärä numero? Joo, Tässä kohtaa kyllä. Kiitos poliisi todella paljon. Ei tällaista toistumaan enää ikinä. Anna puhelin sitä. Tästä puhutaan vielä huomenna. Se on hyvä, koska valituksen soteella on naapurista. Hyvät joulut. Isä, Rankasen Lassi. Poika, tulee sitä aina, niin saat isän kädet. Tuoli poika. Hieman alas. Kyllä sä kestät. Nyt katsotaan Ai ai. Voit sä lopettaa tän silittää. Minua sanoin, että menen nukkumaan sähköpakkoon. Niin varmasti. Mutta oli varmaan aika kivat bileet, kun ilmapalloja on aika paljon näköistä. Nukkumaan, kun sekin on minulle se lahja tuotu, että voin nukkua. Niin lopulta myöhemmin nyt mennään nukkuun. No on se jännä, kun on isä, niin aina täytyy ottaa lasten päällekin ja kun ne bilettää, olisin mielellään ollut mukana kyllä. Kiitos menetään. Huomenta kulta. Tuolla eteisessä on sulla sit vieras. Huomasin. Mitä sä täällä teet? Jaa, sä sait muuten pakkoon. Mitä? Miten tämä on mahdollista? Mä näemme maailman kaikki samalla ja päätteet mun oli kaikki. Hyvä ja ei ajattele kulta positiivisesti, nyt sulla on enemmän aikaa mulle. Ja tälle. Hei, tuli tossa just se mieleen, että tänään kun on jouluaatto, niin olethan sä ostanut lahjat ja laatikot ja kinkut. Sun kannattaa piti ostaa. No millä mä en osta, kun olet työtön? Minä ostan kinkut, minä ostan lahjat, minä menen kauppaan. Mä en halua siis mitenkään olla julma, mutta kauppaan tuolla. Voit maksaa mitä kautta vaan. Joo. Joo, no. Niin. Huomenta poika. Huomenta poika. Huomenta pojan. Hei Mä tässä mietin, että ihan joulun kunniaksi niin pelattaisiko erä Kimplee. Oli silloin pienenä niin kovia pelaa Kimplee. Faija. Faija. No. Ei olla enää pieniä. No niin, mut pelattaisiko silti? Voisit sä mennä? Voinko sä mennä? Please. Siis te ette pelata. Ei todellakaan. Kyllä mä ymmärrän. Me oltiin aika julmia sille. Niin, pitäisiköhän meidän sittenkin pelata sen kanssa? Joo. Faija! Mitä te vielä minusta tahdotte housunekinko? Voitais sittenkin pelata sen kanssa. Ai no sitten, tiedättehän te lapset, että Kimpleissä minä olen aina sininen, koska sininen voittaa. Koska muita nappuloita on kaksinkertainen määrä. Minä painan uudestaan play. Tulkaa lapset kanssa. Ja muistakaa semmonen sääntö tulla tähän isipolvelle. Kimble, joo. Sääntö on sit se, että jos mä en sun kutosta heti ekolla, mä saan toisen. Ja vielä kolmannen. Noin. Siitä vaan. Mistä riitelette aina äidin kanssa? Niin. Ikinä ei ole rauhassa. No kun äiti nyt, minä ja äiti ollaan välillä vähän hermostuneita ja äitillä kuitenkin, se saa just potkutkin töistä. Oi äitiä. Niin no, mutta olkaa sinne vaan lempeitä ja semmonen juttu sitten, että äitillä on lisäksi vielä vaihdevuodet ja tarkoittaa, jos mä Wikipediasta oikein luin, niin siihen kuuluu se hermostuneisuus ja semmonen mieliala. Ai varakkuutta
täytyy joukkopäin. Lounaskoppa ei vittu, jos se saa hiljaa. Sanoikohan mä jotenkin pahasti. No, ei kulta kuule. Anteeksi, mä oon ollut todella torvi. Anteeksi minunkin puolesta. Joo, saa. Ollut sinäkin aina. Mutta ei siitä sen enempää. Hei! Kävitkö sä ostaa ne ruoat? Ei mikään ole auki. Kai te just ottais pizza. Joo, pizza. Minulla on täällä kännykässäni pikanumerolla 2. Kebab-pizzan 14 numero. Terve, minä tää. Ai, te ette ole auki tällä joulu. No okei. Minulla on tässä pikanumerolla 3. Hessun nakkuja. Minä, ai terve, te olette auki jouluna. Mitäs lapset on? Ai, pizza, linkku, pizza, niin kuin aina. 1 riittää varmaan viidelle. Mitäs sä kultaa ottaisit olina? Se Hessun spesiaali. Ai Hessun pizza spesiaali, mihin kuuluu pekoni, tupla pekoni ja parpekua ja pekoni, kinkku, tupla kinkku ja kananmuna paistettuna lehakana. Futsi on laittuskuilla sille pizza spesiaali. Ja mä ottaisin sen tavallisen joskus. Juu, no niin, kiitoksia. Hei hei! Oi, pizzat tulee! Eikö kuuluu? Siinä. Ei mitään. Maksoin monopolirahoja. Ole hyvä. Mennään kaikki omiin huoneisiin syömään tätä joulun kunniaksi-pizzaa. Ja kulta, Niin. me voidaan mennä yhdessä syömään. Joo, mennään. Kun nyt kerta ollaan laittu kuulemaan. My God.